Radio Rapu. Tervetuloa Rasiallinen puheohjelman pariin. Minä olen Melissa Mäntylä ja tänään meillä on aiheena polyamoria. Se tarkoittaa monisuhteilua ja voi tarkoittaa jotain muutakin ja siitä me puhumme kohta vähän lisää. Vieraana meillä on täällä taiteilija Maaria ja opiskelija Jukka. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Oletteko te polyamorisia ihmisiä? Kai se on se järkevin sana tässä vaiheessa. Mikä olisi järkevämpi sana? Johan. Järkevämpi sana olisi ehkä jotenkin ihmissuhde, fluidi, nestemäinen, taipuisa. Joo, mä menisin just sanoa samaa, että ehkä niin kuin se juttu, mikä ainakin itselle on keskiössä tässä, on se, että nimenomaan antaa tilaa suhteille muodostua sellaisiksi, kun ne niin kuin kulloinkin tahtoo muotoutua sen sijaan, että olisi joku semmoinen niin kuin tiukka polymuotti, että nyt pitää deittailla monia ihmisiä tai jotain tällaista. Okei, heti te hämmensitte mua. Mä oon itse myös polyamorinen ja en ole sillä tavalla miettinyt sitä asiaa ehkä niin tarkkaan kuin te. Musta tuntuu heti, että te olette pohtinut tätä asiaa ihan hirveästi. Mä oon ollut polyamorikko vasta aika vähän aikaa, koska mä aikaisemmissa suhteissa mä vaan petin menemään ja sit mä olin silleen, että sit mä jossain vaiheessa tajusin, että hetkonen, että tää ei ole ehkä ihan oikein, että mikä olisi parempi keino. Ja sit mä tutustuin näihin polyihmisiin ja sit mä kuulin, että on ihan ok niin kuin olla muidenkin ihmisten kuin sen yhden kumppanin kanssa samaan aikaan. Ja polyamoriassahan on siis keskeisintä se, että kaikki tietää siitä, mitä tapahtuu, eli siis on kaikkien luvalla. Ja miten tämä polyamoria sulla, Jukka, nytten niin kuin käytännön elämässä tapahtuu tällä hetkellä? Tällä hetkellä on kaiketi vain yksi seurustelusuhde, joten niin kuin vain yksi seurustelusuhde, vitsi. Hirveän tylsää sillä tavalla, ei ole mikään semmoinen eksoottinen 5 ihmisen pallukka tai muuta vastaavaa. Joo. Mutta en tiedä, ehkä mä haluaisin vähän jonkun tarkentavan kysymyksen. Tarkoitatko sitä, että miten handlaan sen, kun ilmestyy mahdollisia uusia ihmisiä? No joo, sitä mä että miten, jos sä oot kerran polyamorinen, niin miten se sun näkyy sun elämässä, että miten sulla sitten, jos sä ihastut johonkin ihmiseen, niin mitä sitten tapahtuu? Jos sulla siis on nyt yksi seurustelusuhde. Sitten tapahtuu paljon keskustelua. Paljon keskustelua? Joo, se on sellainen, että miten poly näkyy mun arjessa. Se näkyy silleen, että mulla ei välttämättä aina ole aikaa frendeille tai harrastuksille, kun pitää huoltaa ihmissuhteita. Niin. Miten, Maaria, sulla näkyy polyily? No siis mullakin on tällä hetkellä vain yksi vakituinen seurustelusuhde, plus 4 vuotta ollut nyt tässä alla, ja me ollaan alusta asti oltu siis polyamorisia. Joo, mahtavaa. Tämä näkyy sillä tavalla, että meillä siis on kumppanin kanssa luvallista ihastua muihin ja rakentaa uusia ihmissuhteita muiden kanssa, ja se ei niinku vaikuta meidän väleihin. Joo. Polypiireissä on hirveästi just sitä keskustelua, että millainen on niinku oikeanlainen poly, että on niinku, niitä termejä on ihan hirveästi. Mä haluaisin nyt jotenkin avata vähän sitä, että miten mä tämän nyt selitän, että voiko olla mä kirjoitin tuonne Facebookiin, että tänään me selvitetään se, että voiko poly paneskella ihan miten vaan ja missä haluaa. Niin voiko Jukka näin tehdä? Varmasti voi. Minä en niin tekisi, ja jos mun kumppani paneskelisi tosi paljon ihan missä vaan, niin kyllä mä saattaisin siitä olla vähän huolissa, niin mä haluaisin jutella siitä ainakin etukäteen. Kyllä mäkin osaan olla mustasukkainen. Osaat olla? Osaan olla. Okei, siitä myöhemmin lisää. Entäs Maaria? No siis musta, niin kuin mä sanoin, niin mulle itselleni ainakin tässä on niin kuin tosi tärkeää nimenomaan se, että mä saan itse kumppaneiden kanssa tai kumppanin kanssa määritellä uudestaan tavallaan niin kuin sen, että miten me toimitaan. Joo. Sen sijaan, että ottaa jonkun valmiin tollaisen muotin, jonka mukaan eletään.
mä en itse myöskään ehkä niin kuin paneskelisi ympäriinsä ihan miten haluan, mutta toisaalta jos joku niin tykkää tehdä, niin mun mielestä samalla tavalla kuin mä oon oikeutettu määrittelemään suhteeni uudestaan sillä tavalla, että mä voin niin kuin tilanteen sattuessa eteen rakentaa 2 tai useampaa ihmissuhdetta yhtä aikaa, niin jos jostain tuntuu siltä, että se haluaa toteuttaa niin kuin polyamoriansa tällä tavalla, että niin kuin tekee ihan mitä tahansa kenen tahansa kanssa tai miten vaan, ja niin kuin hänen kumppaneilleen se on myös ok, niin silloinhan se on ok. Joo, mutta mä oon siis itse just sellainen, että mä vähän paneskelen miten sattuu ja missä sattuu, niin mua siis kiinnostaa just se, että voiko mä sanoa itseäni polyamoriseksi, että niin, koska joidenkin, siis mä olin katsomassa tätä Outo homo-esitystä, ootteko te nähnyt sen? Ei, mutta tiedän esityksen. Joo, niin se on tämmöinen monologi, Juuso Kekkosen monologi itsestään ja elämästään, niin siinähän niinku sanoi sitä, että yleisölle just tätä, että polyamoria on nyt niin kuin sillä tavalla, että me ollaan avoimessa suhteessa tai sellaisessa suhteessa, jossa saa olla muita kumppaneita, mutta se ei voi mennä niin, että laittaa baarista tekstiviestin, että nyt tuossa olisi tommoinen kiva ja voiko mä lähteä sen mukaan. Ja sitten mä jäin miettimään sitä hirveän pitkään, mä mietin sitä vieläkin, mä oon silleen, että eikö se voi mennä sit vaan noin, koska mulla se ainakin menee niin, että mä vaan laitan viestiä ja on silleen, että hei, täällä on tämmöinen kiva, voiko mä mennä? Ja sitten se on yleensä silleen, tai siis on aina, että joo, voit mennä. Ja niin kuin silleen. Siis voihan se tietenkin olla tällä tavalla, jos kuitenkin niin kuin sun kumppanit tai kumppani on sitä mieltä, että tämä on ok, niin siinä kohtaa se on siis mun mielestä... Se on polyamoriaa. Niin. Siis niin kauan kuin se ei ole pettämistä. Niin, totta siis kai. sillä tavalla, että se olisi epärehellistä. Niin. Koska mun mielestä polyamoriaan kuitenkin niin kuin liittyy todella keskeisesti se, että kaikki on samalla sivulla, kaikki tietää, mitä oikein tapahtuu. Joo. Varmaan joku poly voisi sanoa, että kyseessä ei ole polysuhde, jos ei ole tai ei ole mahdollista olla useampia rakkaussuhteita. Että jos on vain yksi varsinainen romanttinen seurustelusuhde ja sen ohessa saa paneskella ympäriinsä, mutta ei varsinaisesti aloittaa uutta seurustelusuhdetta, niin joku voisi ehkä älähtää, että toi ei ole polyä, vaan se on avoin mono tai jotain muuta vastaavaa. En mä tiedä onko toi oikein kiistelyn arvoinen asia. Okei. Mulle se on hirveän tärkeää, koska niin mä tykkään luokitella. Radio Rapu. Mä tykkään lokeroista ihan hirveästi. Jostain syystä mä oon aika nuori, niin jostain syystä se on vaan helpompaa mulle laittaa ihmisiä tiettyihin lokeroihin, niin sitten mä haluaisin itsenikin pistää johonkin kivaan sopuisaan koloon ja olla siellä, niin tää on mulle hirveän vaikea asia. Maaria, milloin sä tajusit olevasi poly? Itse asiassa mä oon ollut hyvin nuori, kun mä oon ensimmäistä kertaa asiaa miettinyt sille, että siinä kohtaa, kun seurustelu alkoi kiinnostamaan yläasteiässä, niin mä oon ensimmäistä kertaa kirjoittanut aiheesta siitä, miten mä haluan olla vapaa toteuttamaan rakkautta sillä tavalla, kun se musta niin kuin oikealta tuntuu. Että jos musta tuntuu, että mä oon rakastunut 2 ihmiseen samaan aikaan, niin että mä olisin vapaa toteuttamaan sitä. Mutta siihen väliin mahtui sit pari monogamista suhdetta. Noniin. Tietenkin, kun... Draamaa. Niin. Ja 18-vuotiaana 5 vuotta sitten aloitin, tai niin 4-5 vuotta sitten, kun nykyinen suhde alkoi, niin siinä sitten tuli oikeastaan käytäntöön tämä suhdemalli. Hienoa, kuulostaa ihanalta. Entäs Jukka? Mä just aloin miettiä, että mä oon ehkä ollut jotain 16 tai 17, kun mä oon sanonut mun ensimmäiselle varsinaiselle seurustelukumppanille, että musta olisi ihan cool, jos hän ehkä yrittäisi pokata toista ihastustaan. Ja mitä se sanoi siihen? Kai lähinnä naurahti ensimmäisellä kerralla. Mä niihin aikoihin olin hyvin vakuuttunut siitä, että mä en ikinä pystyisi kokemaan mitään mustasukkaisuutta tai muuta vastaavaa. Mulla oli aika voittamaton fiilis, mutta se oli asia, mikä ei sitten siinä suhteessa toteutunut ihan hetkeen. Et se on ollut joskus niin kuin vuoden 2009 alussa, kun mä oon ollut kuitenkin yli 18, kun me sitten virallisesti vaihdettiin suhdepolyksi. Et joku tällainen 5 vuotta olen elänyt
vähemmän perinteisissä ihmissuhteissa. Okei, mielenkiintoista. Tosi jo vähän sivuttiin asiaa, mutta onko niin kuin, Jukka sun mielestä polyamoria sama asia kuin avoin suhde? No ehkä ei. Usein kun ihmiset sanovat olevansa avoimessa suhteessa, se tuntuu juurikin tarkoittavan sitä, että siinä on vain yksi seurustelusuhde, ja niin kauan kun se on avoin suhde, siinä tulee olemaan se vain yksi seurustelusuhde, jonka ohessa saa niin sanotusti pitää hauskaa muiden kanssa, mutta niin kuin ei luoda mitään kovin vakavaa romanttista suhdetta siihen sivuun. Joo, toi avoin mono, mitä sä sanoit, tuossa oli mulle kyllä uusi termi, että siis kuulijoille tiedoksi tästä, että puhutaan täällä polyamoriasta ja meillä on vieraana täällä Maaria ja Jukka. Ja tosiaankin ihmiset on suurimmaksi osaksi siis ainakin luulee olevansa monogamisia ja elää tällaisissa monogamisissa suhteissa. Se tarkoittaa siis yksiavioisuutta ja me ollaan täällä on studiossa 3 ihmistä, jotka ovat siis polyamorisia, eli polygamiahan tarkoittaa siis moniavioisuutta ja polyamoria on enemmänkin tällaista, mä oon kääntänyt sen monisuhteisuudeksi. Onko se hyvä termi? Monisuhteisuus, monirakkaudellisuus, jos tahtoo niin, olla oikein sypö. Niin kuin amoria on niin kuin semmoinen rakkaus, niin se on ihan hyvä. Entäs Maarian mielestä, onko sama asia kuin avoin suhde? Mä oon itse asiassa viime aikoina miettinyt tosi paljon näitä erilaisia termejä, joilla tällaisia ei-perinteisiä suhdemalleja kutsutaan. Ja mulle ei ole ihan selkeää, koska siellä on tosi paljon, tuntuu olevan koulukuntia, joiden määritelmissä on eroja näille. Mutta mä olisin kyllä tosi pitkälti niin kuin Jukan kanssa samoilla linjoilla tuossa kysymyksessä. Joo, voi olla, että mä jotenkin koen sen niin, että suomalaisen suuhun sopii paremmin se avoin suhde. Tai kun mä just tunnen sellaisia ihmisiä, jotka on niinku ihan selkeästi poluja, mutta sitten ne on silleen, että meillä on avoin suhde, että ne niinku just seurustelee monen ihmisen kanssa ja on niinku rakkaudellisessa suhteessa ja sitten ne vaan on silleen, että meillä on avoin suhde, ei me olla mitään poluja. Niin tää on kyllä tosi outoa mun mielestä. En tiedä. Radio Rapu. Sitten se todella mielenkiintoinen kysymys, mitä tuossa jo vähän sivuttiinkin, että sä Jukka mainitsit, että sä nykyään sä tunnet mustasukkaisuutta. Pitääkö tämä paikkansa? Joo, ei se ehkä niin uusi juttu enää tässä vaiheessa ole, mutta silloin joskus 16-17-vuotiaana oli jotenkin vakaasti sitä mieltä, että niin kuin se on ihan tyhmä juttu ja en tunne mitään sellaista. No joo, siis mulla on itsellä tällä hetkellä tosi vahvasti sellainen olo, että mä en ole yhtään mustasukkainen mistään ikinä. Ja niin kuin, mä en tiedä sit, onko se jonkun asian kieltämistä tai jotain, mutta niin kuin, mä vaan niin kuin ajattelen, oon mä joskus mustasukkainen jostain niin kuin, vaikka toinen ei huomioi mua, vaikka se on tietokoneella, mä oon vaikka tietokoneesta mustasukkainen tai jotain tällaista, mutta niinku ihmisistä mä en ole mustasukkainen niinku ollenkaan. Ja mä oon just miettinyt tätä, että muuttuuko se niinku iän myötä tai jotain, että mikä niinku, Maaria, mitä sä oot mieltä? No siis mun mielestä toit tuossa aika tärkeän pointin tuossa esille sen, että sä oot niinku mustasukkainen siitä, että jos sun kumppani ei huomioi sua. Et mä oon huomannut, että aika usein oikeastaan mustasukkaisuuden taustalla ei ole esimerkiksi se, että on joku toinen ihminen, vaan se, että ei koe itse niinku tulevansa huomioiduksi, rakastetuksi, kunnioitetuksi ja kuulluksi siinä suhteessa. Joo, toi on ihan totta. Mä uskoisin, että elämäntilanteet vaikuttaa aika paljon. Ihan se, että miten turvalliseksi ihminen kokee olonsa noin niin kuin yleisesti ottaen. Niin kuin näinkin raadollisesti mietittynä, että silloin kun mä oon viimeksi kelannut, että mä täysin takuu varmasti en koe mitään mustasukkaisuutta. Mä oon kuitenkin ollut sen verran nuori, että mä oon asunut mun vanhempieni luona. Mulla on niin kuin safka ja katto pään päällä ja puhtaat vaatteet ollut koko ajan turvattu. Mä en ole joutunut miettimään mitään rahaa tai muuta vastaavaa ollenkaan, enkä sen koommin tulevaisuutta. Nyt tälleen niin kuin jokseenkin vastuullisena aikuisena ihmisenä on niin kuin ihan koko ajan tavallaan paljon enemmän asioita, mistä mun pitää ottaa vastuuta, mitä miettiä niin kuin normaalit ihmiset tekee. Musta tuntuu, että se voi ihan osaltaan vaikuttaa siihen, että
musta ei tunnu niin helpolta elää jossain semmoisessa täydellisessä ihmissuhdeanarkiassa, jossa niin kuin ei tehdä mitään niin kuin kovin tarkkoja sopimuksia siitä, että niin kuin kuinka monta ihmistä meidän suhdemaailmassa on tai muuta vastaavaa. Joo, mä luin Wikipediasta just tästä polyamoriasta, niin siellä oli just mainittiin nämä ihmissuhdeanarkistit. Osaatko sä kertoa, Jukka, niistä jotain lisää? Mitä ne tekee? Marssiiksi ne? Ihmissuhdeanarkia tuntuu terminä viittaavan siihen, että suhteita ei määritellä yhtään millään tavalla. Ja no, en mä tiedä, tästä voisi kai niin kuin vetästä jonkun keskustelun anarkismin ja jonkun libertarismin eroista, mutta ei ehkä mennä siihen. Mutta musta vaikuttaa, että ihmissuhdeanarkistit on sitä mieltä, että niin kuin jotenkin ei vaan saa luoda sellaisia suhteita, jossa saisi ikään kuin määrätä toisen tekemisiä. Et niin kuin, suhteilla ei ole mitään hierarkioita, niille ei ole mitään niin kuin ylhäältä annettuja tiukkoja määritelmiä, ja kukin saa tehdä ihan oman päänsä mukaan niin kuin huvittaa. No ei toikaan kyllä kuulosta sitten taas siltä, mitä mä voisin olla. Tai jotenkin, kyllä niin kuin puhuttiin, että tässä polyamoriassa just pitää ottaa huomioon se toinen ihminen, niin silloinhan ne ihmissuhdeanarkistit siis menee vaan sen mukaan, mikä tuntuu itsestä hyvältä. Mä en välttämättä anna ollenkaan mitenkään niin kuin hyvää kuvaa tästä. Mulla on tosi alkeellinen käsitys ihmissuhdeanarkiasta. Osittain johtuen siitä, että niin kuin mä en aina vaan ole niin kuin ihan ymmärtänyt. Mä luulin jossain vaiheessa ymmärtäväni, mistä siinä on kysymys. Sitten myöhemmin, kun mä luin jotain tekstejä, musta tuntui, että en mä ehkä hiffaakaan. Okei, Maria. Toisaalta käytännössähän aika usein kuitenkin jonkinlaisia niin kuin odotuksia toista ihmistä kohtaan syntyy ja sitten niin kuin niiden perusteella toimitaan. Silleen, että ihan täysin puhdas ihmissuhdeanarkia, niin se varmaan aika harvoin toteutuu. Niin, se voi olla ehkä joku semmoinen porukka, ketä vaan niin kuin sitten, en mä tiedä, rällästää ja rellestää. Niin, ja siis niin kuin se, että vaikka sä olisit ihmissuhdeanarkisti, sä niin kuin kokisit itsesi ihmissuhdeanarkistiksi tai määrittelisit itsesi sellaiseksi, niin luultavasti kuitenkin sit, jos sulla on joku semmoinen ihminen vierellä, josta sä välität ja jonka sä haluat pitää siinä vierellä, niin sä muokkaat sun käytöstä kuitenkin sitten sen mukaan. No se on kyllä ihan totta. Ja musta tuntuu, että ihmissuhdeanarkiassa lopulta niin kuin vaan sanotaan ääneen semmoisia asioita, mitkä on tavallaan ihan kiistämättömiä faktoja, että joo, en mä oikeasti voi oikein määrätä yhtään ketään mun kumppaniani. Ja lopulta mun kumppanit ja minä tehdään just niin kuin me halutaan. Mun kumppani voi sanoa mulle, että hän ei halua, että mä teen näin. Mä voin sanoa mun kumppanille, että mä en halua, että hän tekee noin, mutta niin kuin, ellei me oikeasti oteta väkivaltaa käyttöön, niin me voida toisiamme näihin pakottaa. Joo. Mulla tuli heti mieleen sellainen, että varmaan aika moni tällä hetkellä, jotka kuuntelee, niin ne varmaan kokee, että me ollaan nimenomaan ihmissuhdeanarkisteja, koska me rikotaan tätä monogamian pyhimpää, että me niinku halutaan tehdä jotain muuta. Tuli mieleen just se, että puhuttiin täällä viime viikolla nettideittailusta, niin miten sä niinku löydät tällaisia polyamorisia ihmisiä? Onko polyilla jotain omia deittisivuja tai jotain? Tietääkö kumpikaan? No siis mä oon käsittänyt, että tietyt nettitreffisivustot on enemmän profiloituneita niin kuin silleen polyystävällisinä. Että esimerkiksi OkCupidhan asettaa statuksekseen, niin kuin, että vaikka olisi suhteessa, niin voi edelleen hakea seuraajaa. Niin, sinne tulee joku semmoinen available tai jotain. Joo, kaiketi tuollaisia palveluita on. En ole itse koskaan niin kuin sitä kautta itselleni seuraa löytänyt. Olen ollut jossain polyamoria-miiteissä ja muissa vastaavissa, mutta enpä kyllä oikein sieltäkään. Yhdestä pikadeitistä olen tavallaan itselleni löytänyt kumppanin. Radiorapu. Siis millä todennäköisyydellä sä löydät pikadeitista polyamorisen ihmisen? Aika paljon isommalla todennäköisyydellä, kun se pikadeitti järjestetään jossain vallatulla talolla ja siellä on pelkästään hassuja anarkisteja. No niin joo. Täällä on Jukalla on tällaiset mummon potkimissaappaat jalassa. Joo. Mä olen kyllä itsestäni aivan vääränlaisen kuvan. No ei se mitään. Joo.
puhuttiin tuosta ympärinsä paneskelusta, niin onko siis, täällä tuli vähän semmoinen just mielipide, että ei välttämättä just ehkä ole ihan hyväksyttyä just vaan mennä miten sattuu ja tehdä mitä haluaa, mutta onko niinku pakko olla niitä, jos on polyamorinen, niin onko silloin niinku pakko olla niitä muita suhteita? Tai onko pakko vaan harrastaa seksiä jonkun toisen kanssa kuin sen kumppanin kanssa? Ei. Ei. Se, siis määritelmällisestihän me oltaisiin kai molemmat silloin, minä ja Maaria, nyt niin kuin monoja, koska meillä on vain yksi pääasiallinen suhde tällä näin, hetkellä. tätä mä just mietin. Et mun nähdäkseni olen poly, koska mulle on niin kuin periaatteessa mahdollista aloittaa uusi suhde, ja mun kumppanilla on periaatteessa mahdollista aloittaa uusi suhde, tai harrastaa muita juttuja tässä sivussa. Joo. Näistä määritelmistä just sen verran lisää, että mä oon kuullut, että on olemassa tällaisia niinku kolmiosuhteita. Että onko ne niinku, korjatkaa jos mä oon väärässä, mutta siis se, että tarkoittaako se sitä sitten, että ei ole tarkoitus, niinku, että haettaisiin enää muuta seuraa, vaan ollaan sellaisia, kun mä oon jotenkin ymmärtänyt, että se kolmio on sellainen, niinku, että siinä on 3 ihmistä suhteessa keskenään, ja sitten ne ei niinku tee mitään muuta kenenkään kanssa. Se voi olla avoin tai suljettu kolmio. Se sitten riippuu ihan niin kuin siitä yksilökohtaisesta tilanteesta, että mitä sen kolmion jäsenet on päättänyt keskenään, että haluuko ne pitää sen suljettuna vai onko ok myös vielä siitä ulkopuolisia suhteita olla. Joo, en ole kauheasti tavannut kolmioita, no, en tiedä. Joo, tätä mä just kiinnostaa, että miten, onko se mahdollista, että 3 ihmistä rakastuu keskenään toisiinsa ja niin kuin alkaa olemaan suhteessa, että siis miltä tämä sun mielestä Jukka kuulostaa? Pystyisit sä olemaan kolmiosuhteessa? Mä oon kaiketi kerran aikaisemmin hetken aikaa ollut, tai siis olen ollut tilanteessa, jossa seurustelin 2 eri ihmisen kanssa, jotka myös seurustelivat keskenään. Eli olen mä ainakin pystynyt olemaan. Ei se tilanne sellaisena kovin kauaa kestänyt, mutta ei me toisaalta niin kuin välttämättä erityisesti mihinkään kolmioon siinä pyrittykään. Okei, entäs Maaria? Mulla ei ole itselläni tosiaan kokemusta tällaisista. Valitettavasti. Mutta voisitko sä olla? Siis voisin todellakin. Mun mielestä se olisi itse asiassa todella ihanaa, jos me löydettäisiin mun nykyisen kumppanin kanssa joku tyyppi, josta me molemmat oikeasti pidettäisiin niin paljon. Joo, siis mä oon itse asiassa ihan samaa mieltä, että musta se olisi jotenkin tosi ihanaa ja sit asua 3 puuvallilassa ja niinku oma palsta siinä ja sitten niinku kaikkea. Se olisi niinku, mikä meitä vaivaa tällä hetkellä. Mä yritän jotenkin nyt, miten mä selittäisin tämän nyt kuuntelijoille, että ne pitää meitä tällä hetkellä varmaan ihan sekopäinä, mutta siis se, että jotenkin en mä osaa selittää sitä sen paremmin kuin, että musta vaan tuntuu siltä, että tämä olisi niinku tosi ihanaa. Osaat sä, Maria, selittää, että kun sä sanoit, että sä oot ollut niinku, oot sä niinku monia vuosia jo ollut niinku polu, mutta niin, mutta sä kuitenkin siinä seurusteluvaiheessa sitten olit jo sitä mieltä, että saattaisit niinku rakastaa montaa ihmistä samaan aikaan. Mutta kumpi olisi parempi sun mielestä, että silleen, että sun kumppanilla olisi joku ja sulla olisi joku vai kolmio vai mikä olisi kivaa? Miltä se nyt tuntuu? No siis ainakin tällä hetkellä tuntuu tosi voimakkaasti siltä, että musta olisi kivaa ihan vaan sellainen, niin kuin mikä tilanne milloinkin sattuu eteen, että ei ole oikeastaan minkälaisia odotuksia. Radiorapu. Että näistä kolmioistahan on polypiireissä tämmöinen sisäpiiri vitsikko, että jos on hetero pariskunta ja sitten ne löytää biseksuaalin naisen, joka haluaa olla niiden molempien kanssa niin, että siitä pääsee muodostamaan kolmia. Niin tätä biseksuaalinaista kutsutaan yksisarviseksi, koska ne on niin harvinaisia ja ihmeellisiä. No niin! Mä jo heti mun rupesi silmät vilkkumaan, kun sä rupesit kuvailemaan tuota tilannetta, että se olisi ihan mahtavaa just löytää se yksisarvinen, joka niinku sit rakastuisi niinku molempiin ja tolleen. Se olisi ihan loistavaa. Se on tavallaan siis vähän pilkattu stereotyyppi, että on heteropariskunta, joka etsii... Onko pilkattu? No siis...
Ehkä niin kuin sen ymmärtää tätä kautta, että sehän kuulostaa aika itsekkäältä, että niin kuin vakiintunut pariskunta etsii biseksuaalia naista, joka haluaisi aloittaa seurustelusuhteen tasapuolisesti kummankin pariskunnan osapuolen kanssa, eikä koe mitään mustasukkaisuutta, eikä mitään niin kuin ongelmaisia fiiliksiä siitä, että nämä toiset on ehtinyt olla jo aika kauan yhdessä, ja itse on semmoinen niin kuin aika uusi juttu tässä piirissä, ja saattaa myöskin mahdollisesti tuntua vähän siltä, että on joku sellainen ihmisen muotoinen lelu, jolla tämä pariskunta vähän niin kuin maustaa seksielämäänsä. Mä en ajatellut sitä yhtään tuolla tavalla. Musta yksisarvinen kuulosti ihanalta, mutta se oli niinku tosi hyvä juttu. Mutta siis sen verran, mitä mä oon kuullut polypiireistä kokemuksia tästä, niin sitten jos se oikeasti sattuu kohdalle ja se onnistuu ja siinä niin kun päästään yli noista mahdollisista ongelmista, niin kuulemma niin kun aivan omaa luokkaansa, kun on semmoinen kolmio, jossa oikeasti kaikki osapuolet rakastaa toisiaan todella. No voin kuvitella oikeasti. Se olisi aivan ihanaa. Sitten päästään seuraavaan aiheeseen, eli siis lapsiin. Ajatellaan nyt kaikki lapsia hetken aikaa. Radio Rapu. Radio Rapu. Radio Rapu. 8. Kuvaa ja ääntä Helsingin Vallilasta. Vallila8.fi. Radio Rapu. Joo, mulla on sellainen ihanne, että just löytyisi tällainen kolmiosuhde ja sitten siihen pitäisi hankkia vielä lapsia ja sitten oltaisiin silleen kolmisteen vanhempia. Musta se olisi aivan ihanaa. Mutta miten sä, Jukka, nyt sitten, kun aika monet sitten tietenkin on huolissaan näistä lapsista, että miten lapset nyt sitten kärsii tästä, että miten sä vastaisit tällaiselle ihmiselle, joka nyt kysyisi sulta, että miten nämä lapset nyt, eihän lapsia voi luoda tällaiseen polyamoriseen suhteeseen, sehän on kauheaa. Joo, mä oon ehkä vähän väärä ihminen vastaamaan, kun ei ole lapsia. Niin. Enkä tunne henkilökohtaisesti oikein polisuhteita, jossa olisi lapsia, mutta mä oon ymmärtänyt, että varsinkin jos on esimerkiksi juurikin jokin tuollainen kolmio, niin se voi olla aika paljon helpompaa ja mukavampaa sikäli, että lapsella on jatkuvasti useampia huolta ja aina on joku, joka jaksaa pitää siitä skidistä huolta, kun muita vähän väsyttää. Joo, siis tää on tosiaankin tuolla eduskunnassa on nyt sitä tasa-arvoista avioliittolakia käsitelty ja siellä on kovin suurena huolena just se, että seuraavaksi sitten halutaan monen kanssa naimisiin ja kamalaa kaikkea sellaista, niin siis mun mielestä se on vaan kaiken järjen mukaan, sehän on vaan parempi, että sillä on monta vanhempaa ja siis vaikka 4 vanhempaa, olisi vaikka 2 pariskuntaa ja niillä olisi lapsia yhdessä tai jotain ja lehdessä oli vissiin joku juttu, että sinkkunaisetkin vissiin hankkii lapsia kesken tai silleen on asuu yhdessä ja niillä on lapsia ja tälleen ja sitten ne hoitaa niitä, niin mä en kyllä ymmärrä, minkä takia ihmiset sitten kauhistelee niin paljon. Onko sulla, Maaria, jotain mielipidettä tähän? Joo, siis musta vaikuttaa tosi voimakkaasti siltä, että polyperheisiin kohdistuvat ennakkoluulot on aika samaa luokkaa sateenkaariperheisiin kohdistuvien ennakkoluulojen kanssa. Eli ei tunneta aihetta kauhean hyvin, on jotain silleen omituisia just ennakkoluuloja, jotka ei välttämättä ole ollenkaan sit todellisuuteen pohjautuvia. Ja sitten vastustetaan asiaa sen takia, että ei tunneta sitä kauheasti. Että jos lapsella on 1 tai useampi, ihan sama kuinka usea rakastava vanhempi, niin eikö se ole lapselle vaan hyväksi? Joo, siis näin me nyt järkevät ja fiksut ajattelevat ihmiset täällä studiossa vaan ajatellaan, että just sateenkaariperheetkin esimerkiksi, että siinähän se on ihan sama, että mitä sukupuolta ne edustaa, mutta että siinä on rakastavia ihmisiä sen lapsen elämässä, niin miten se voisi olla väärin, että mä oon täällä aikaisemmin puhunut siitä, että mä itse ainakin elän semmoisessa niin sanotusta homokuplassa täällä Helsingissä ja kaikki ystävät on avoimia ja liberaaleja ja kaikki on ok. Niin sitten on jotenkin vaan ihan hirveän vaikea kuvitella, millaista on tuolla muualla
Että siis mä en jotenkin, että mulla on ollut täällä vieraana tosiaan monogamisia ihmisiä ja heteroita ihmisiä ja heidän kanssaan on kyllä tullut paljon erimielisyyksiä näistä aiheista just sen takia, että ei niinku vaan ymmärretä toisiamme niinku ollenkaan. Että siis, mikähän tässä nyt voisi olla se kysymys, mutta niinku onko mielipiteitä, Jukka, että miten päästään monogamisen ihmisen pään sisään? Jaa, en mä usko, että hekään ovat kauhean erilaisia. Ihmisiä pelottaa helposti just kaikki sellainen, mitä ei välttämättä itse oikein tunne tai mikä tuntuu uudelta. Siis uudet tavat toimia, vaikka niissä ei välttämättä niinku edes suoraan näkisi mitään huonoa, saattaa tuntua pelottavilta sen takia, että niihin ei ole ehtinyt tottua. Mä mietin, että niinku jos joku niinku polytilanne voisi olla lapsen kannalta huono, niin ehkä joku sellainen, jossa molemmat lapsen vanhemmat harrastaa enemmänkin edelleen tosi paljon jotain sivusuhteita, siis niin kuin siinä määrin, että niin kuin eivät ole luotettavissa ajoin kotona ja se alkaa häiritä huoltamista, mutta niin kuin, tämä nyt on ongelma, joka voi tapahtua ihan minkä tahansallaisessa suhteessa. Joo. Se on tietty, että niin kuin, lapsi nyt on useimmiten sellainen asia, jonka kaksi ihmistä hankkii keskenään. Jos on polysuhteessa ja useampia seurustelukumppaneita, niin mä näkisin enemmänkin niin että niin kuin lapset on potentiaalinen riski polysuhteille, ei polysuhteet lapsille. Ai jaa, millä tavalla? No, jos nyt ajateltaisiin, että meillä on heteropariskunta, jossa kummallakin on muita kumppaneita. Tämä heteropariskunta päättää hankkia lapsen ja haluaa pitää siitä huolta, mahdollisesti muuttaa yhteen ensimmäistä kertaa elämässään sen sijasta, että asuvat kumpikin omissa asunnoissaan. Tämä vaikeuttaa ihan konkreettisesti niiden muiden suhteiden ylläpitoa, varsinkin jos kumppani on sellainen, että ei välttämättä halua, että oma rakas harrastaa seksiä toisten kanssa omassa kodissaan. Joo. Sitten siinä on myös tietenkin se, että jos sulla on niinku useampi kumppani, ja sit sä haluat hankkia lapsen, niin kenen kanssa sä lähdet sitä hankkimaan? Et onko siinä sitten niinku arpapeliä, että kuka nyt sattuu onnistumaan hedelmöittymisessä vai? Joo, sitä mä en tiedä, voinko mä kysyä teiltä, mutta sitä on tällaisia seminaareja siitä, että kuinka sateenkaariperheissä hankitaan lapsia, niin mä haluaisin nyt sen seminaari, että kuinka polyperheissä hankitaan lapsia, että onko teillä mitään tietoa siitä, että miten niinku, niin. Ei kyllä ole. Joo. Ei ole niin kuin itsellä ei ole lapsia eikä mitään sellaisia toistaiseksi suunnitelmiakaan hankkia. Niin. Ei ole tullut oikeasti mietittyä. Voisikohan se lapsi sitten, niinku, just niin kuin sä sanoit, että jos se tehdäänkin sit sen yhden kumppanin kanssa ja sitten se yksi jää siitä ulkopuolelle, niin voisiko sit siinä tulla jotain hulluja mustasukkaisuuden tunteita esimerkiksi? En yhtään ihmettelisi. Mä oon vähän niin kuin pintapuolisesti lueskellut lapsellisten polyjen elämästä ja musta on vaikuttanut siltä, että niin kuin useimmiten skidejä syntyy sellaisissa tilanteissa, joissa niin kuin jokin suhteista on selkeästi niin kuin sellainen niin kuin primäärisuhde, että saattaa olla useampia seurustelusuhteita, mutta kaikki on niin kuin hollilla siitä, että tämä yksi nimenomainen suhde on nyt jotenkin niin kuin sellainen pääasiallinen juttu ja muut niin kuin arvoasteikossa alempana tai jotain muuta vastaavaa. Tämä voi joistain kuulostaa tosi ikävältä, mutta mä voin ymmärtää, miksi jotkut tahtoo tehdä niin. Joo, siis musta toi kuulostaa erittäin ikävältä, koska mä ainakin todella sinisilmäisesti haluan uskoa siihen tasa-arvoon, että sitten kaikki olisi tasa-arvoisessa parisuhteessa keskenään. Radiorapu. Tänään tosiaan puhutaan täällä polyamoriasta ja meillä on vieraana taiteilija Maaria ja opiskelija Jukka. Ja polyamoriahan siis tarkoittaa sellaista monisuhteilua, siitä on kaiken näköisiä mielipiteitä, että mikä on oikea poly ja mikä ei, mutta se nyt niin kuin meidän mielestämme tarkoittaa sellaista, että on useampia kumppaneita kuin yksi samanaikaisesti ja kaikki tietävät toisistaan. Eli siis kyse ei ole missään nimessä pettämisestä, vaan siitä, että rakastetaan monia ihmisiä samaan aikaan ja ollaan onnellisia ja kaikilla on kivaa. Näin. Onko teidän mielestä, tai haluaisitteko te, että moniavioisuus olisi laillista, Jukka? Eikö se ole? Onko mä tehnyt jonkun rikoksen?
Moniavioisuus. Jaa, moniavioisuus. Mä oon ehkä viime aikoina kallistunut enemmän siihen suuntaan, että all marriage is evil. Okei. Mun mielestä niin kun, pyrkimykset tasa-arvoistaa avioliittolakia on vähän ongelmaisia. Enemmänkin pitäisi mennä siihen suuntaan, että avioliittolakia ei olisi, että valtiolla ei olisi niin kuin jotenkin osaa siinä, millaisia rakkaussuhteita ihmisillä on. Ehkä ihmiset vois sitten jotain tällaista moniavioista suhdetta halutessaan vaikka perustaa jonkun rahaston tai osuuskunnan tai vastaavan. Entäs Maaria? No, mulla ei ole ehkä niin paljon mielipidettä tosta, mutta joo, mun mielestä niin kauan ainakin, kun meillä on olemassa avioliitto, niin jokaisella ihmisellä tulisi olla niin kuin samat juridiset oikeudet riippumatta niin kuin kumppanin sukupuolesta tai kumppanien määrästä. Loistavaa. Mä oon ihan samaa mieltä. Me puhuttiin aikaisemmassa, tai itse asiassa ensimmäisessä Rasiallinen jaksossa puhuttiin avioliitosta, ja siellä meillä oli upea juristi vieraana, ja hän silloin todellakin meille selvitti tämän, että miten se voisi olla mahdollista. Sen voitte kuunnella podcastina osoitteessa radiorapu.fi, jos haluatte. Ja tosiaankin mä oon semmoinen häähullu, ja mä haluaisin naimisiin ihan hirveästi, ja musta se olisi aivan niinku, en mä tiedä, oonko mä sit jotenkin sellainen just vähän ehkä anarkisti, koska musta olisi vaan niin hienoa mennä 3 ihmistä samaan aikaan kävellä sinne alttarille. Se olisi vaan niin vallankumouksellista ja erilaista ja niinku tosi makeata ja tietenkin järkyttävää monen ihmisen mielestä, että ehkä mä tykkään järkyttää ihmisiä, ehkä se on yksi mun hyvä tai huono puoli. Mutta se olisi kyllä musta aivan ihanaa. Just siitä yksisarvisesta puhuttiin, niin se olisi just se yksisarvinen, kenen kanssa mä haluaisin sen, tai mä oon itse siis biseksuaali tai panseksuaali, miten nyt minäkin päivänä jaksan määritellä, mutta just se olisi mun niinku haave, että mulla olisi niinku semmoinen mies ja nainen, ja sitten me mentäisiin 3 sinne alttarille ja naimisiin ja näinikkäästi. Siitä semmoista vähän haaveilua. Mikä olisi sun niinku unelmatilanne? Onko sulla mitään unelmia näiden parisuhteiden suhteen, Maaria? Tosiaan ei mitään sen tarkempia kuin, että mä toivoisin, että mä pystyisin rakentamaan niin kuin elämäni aikana niin monta kaunista pitkää parisuhdetta kuin mitä sattuu tulemaan sellaisia ihmisiä vastaan, joiden kanssa mä niin haluan tehdä. Että jos se nyt sattuu olemaan toi yksi ihminen tossa, niin sitten olkoot näin, mutta jos tulee vastaan muita ihania ihmisiä, niin sitten mä haluan olla vapaa katsomaan, että mitä siitä tulee, kun yritetään yhdessä. Mutta ei tosiaan ole mitään sellaista niin kuin erityistä fantasiaa siitä, että jotenkin just tietyllä tavalla pitäisi mennä. Okei. Siinä mielessä me ollaan vähän erilaisia. Mulla on kauhean tämmöinen suunniteltu tämä mun elämä. Onhan siinä aina sellaisia, niin kuin, että tämä voisi olla kivaa tai tämä voisi olla kivaa, että niin kuin käy mielessä, mutta loppujen lopuksi niin se, mikä siinä merkitsee, on se rakkaus. Radiorapu. Uskotko sä, Maaria, ikuiseen rakkauteen tai tällaiseen läpi elämän kestävään rakkauteen? Sanotaan niin, että mä en usko tai ole uskomatta, mutta mä toivon, että mä pystyisin todistamaan sen itselleni tässä elämän aikana. Mutta että sä haluaisit olla yhden ihmisen kanssa vaikka 60 vuotta? Jos asiat menis hyvin ja meistä tuntuisi siltä, että me halutaan olla yhdessä se 60 vuotta, niin joo, todellakin. Ihanaa, aivan ihanaa. Onko sä romantikko, Maaria? Joo, niin mäkin. Ihan kaamea. Joo. Millainen olisi sun, Jukka, unelmaparisuhde tai suhteet? Mikä olisi unelmatilanne? Nyt saa haaveilla. Voi vitsi, mä mietin just, että Maaria sanoi tuon oikeasti aika tyhjentävästi. Siis niin kuin aika pitkälti sama fiilis, että mä pidän silleen kumppanuutta aika korkeassa arvossa tällä hetkellä. Että mä kävin läpi sen ehkä niin kuin vapaan ympäriinsä paneskeluvaiheen jossain vaiheessa ja just tällä hetkellä musta tuntuu, että niin kuin mä haluaisin just tähdätä siihen, että
olisi joku, jonka kanssa voisin sitten vaikka ollakin sen 60 vuotta, mahdollisesti useampi, jos niikseen tulee. Haluan pitää ainakin sen mahdollisuuden avoinna, ja musta tuntuu todennäköisemmältä, että kun mä jätän sen mahdollisuuden avoimeksi kanssa mun kumppaneille, jotka tuppaavat olemaan vähän erikoisia tyyppejä, niin se lisää sitä todennäköisyyttä, että he haluavat olla munkin kanssa pitkään. Joo. Mitä sä, Jukka, vastaisit tällaiselle epäilijälle, joka on sillä tavalla, että noi on nyt vaan tuollaisia nuoruuden hömpötyksiä, että kyllä sä nyt kasvat siitä ja kyllä sä sitten aikuisena haluat sitten vaan olla sen toisen kanssa, etkä kenenkään muun kanssa? Täysin mahdollista. Wait and see. Mun mielestä on kuitenkin, siis toi on sinänsä niin kuin absurdi väite, että tulevaisuudessa tulee väistämättä tapahtumaan näin. Okei, ehkä tulee, mutta tällä hetkellä niin ei tapahdu, joten fuck you. Joo, entäs Maaria? No siis, joo, samoilla linjoilla. Ehkä niin kuin tulee mieleen ensimmäisenä jotkut avioerotilastot, että kuinka moni avioliitto oikeastaan päätyy eroon, että kun me puhutaan monogamiasta, niin mehän oikeastaan tarkoitetaan nykyään aika usein sarjamonogamiaa, eli sitä, että on useita kumppaneja peräkkäin, mutta ei samaa aikaa. Eli rohkenen epäillä. Kyllä musta tuntuu, että tämä on sellainen juttu, joka koko ajan tuntuu enemmän siltä, että tämä toimii mulle ja nimenomaan myös mahdollistaa pidempiä suhteita. Joo, tämä varmasti kuulostaa tosi monelle ihan aivan järjettömältä se, että meidän mielestä se, että me ollaan monien kumppanien kanssa, niin mahdollistaa pitkän suhteen, mutta oot ihan oikeassa siinä, että tosiaan Suomessa avioliiton keskipituus on 11 vuotta. Ja se on siis niin kuin oikeasti todella vähän mun mielestä. Tai siis se on niin kuin silleen 10 vuotta. Et sehän on niin kuin 10 vuotta, niitä lohkoja mahtuu elämään se niin kuin 8 hyvällä. Sekä jo vähän enemmänkin niin kuin silleen. Ja siitä sitä deittailuaikaa vaikka 6 vaikka lohkoa, niin sitten se on niin kuin vaikka 6 avioliittoa. Tai sitten niin sit jotkut avioliitot on vielä lyhyempiä kuin 11 vuotta. Että se on kyllä ihan totta, että nykyään eletään tällaisessa sarjamonogamiassa enemmänkin, että on monia kumppaneita peräkkäin. Ja tosiaan se on se, mitä mä ihmettelen hirveästi, että minkä takia ihmiset sitten niin kuin tuomitsee meitä polyamorisia ihmisiä, niin kuin että te teette jotain väärin ja sitten ne itse niin kuin menee ihmisestä toiseen. Kun mun mielestä just kuulostaa paljon järkevämmältä se, että pidetään ne ihmiset siinä samaan aikaan ja ollaan niin kuin kivoja kaikille. En mä nyt tiedä, voiko tässä asiassa sanoa olevan välttämättä mitään niin kuin objektiivisesti katsottuna järkevämpää vaihtoehtoa. Riippuu tosi paljon niin kuin ihmistyypeistä ja keskinäisistä kemioista, että niin kuin millainen järjestely natsaa. Kyllä mä tiedän ihmisiä, joille aivan selkeästi se monosuhde on se paras vaihtoehto, jotka ovat mahdollisesti kokeilleet jotain muutakin ja sitten se on vaan satuttanut, joten miksi takoa päätään seinään joidenkin ideaalien perässä, jos on onnellinen perinteisellä mallilla. Niin, mä näkisin, että ihmissuhteissahan on aina haasteita kuitenkin. Siis todella harva ihmissuhde on varmastikaan niin kuin täysin ongelmaton. Ja kyse on vaan siitä, että millä tavalla haluaa itse ja minkä tavan näkisi olevan se itselleen paras tavallaan niin kuin voittaa ne haasteet. Radiorapu. Niin, totta. Oot ihan oikeassa siinä suhteen, että siis jotenkin mä itse sorrun välillä sellaiseen, että kaikkien pitäisi olla poluja, koska niin kuin kenellekään ei sovi monogamiaa ja kerro vaan, Maaria. Joo, siis itselläkin tosi paljon tällaisia ajatuksia välillä, etenkin sitten kun niin kuin ihastuu johonkin sellaiseen ihmiseen, joka ei ole poly, niin siinä on ihan hirveä säätäminen sitten niinku yrittää selittää, että joo, että siis mä tykkään susta tosi paljon, mutta kato, mulla on myös tää niinku toinen kumppani, jota mä en ole jättämässä. Niin, ja tässä tulee just niitä ongelmia yleensä, että miten Jukka, jos sä nyt tapaisit jonkun ihanan ihmisen, niin sitten se olisikin mono, niin mitä sä niinku teet silloin? Mitä sä niinku, teet? Annan periksi. Annat periksi? Miksi ihmeessä minä yrittäisin käännyttää? Mutta jos se on ihana! No sit muhun varmaan sattuu. Oi ei. En näe muuta järkevää vaihtoehtoa. Mä sanoin järkevää, mutta siis ihan oikeasti. Jos mä ihastun
palavasti johonkuhun ja hän vaan on mono eikä muuksi muutu, niin sitten mulla on periaatteessa 2 vaihtoehtoa. Joko mä jätän mun muut kumppanit ja alan monosuhteeseen tämän ihanan monon kanssa, tai sitten mä pysyn mun muiden kumppanien kanssa ja oon pari viikkoa tosi sydänsuruissani. Musta ainakin henkilökohtaisesti tällä hetkellä tämä jälkimmäinen kuulostaa pitkällä tähtäimellä paremmalta vaihtoehdolta. Joo, itse asiassa mulla on ollut tällainen tilanne vastikään, jossa on ollut ihastunut ihmiseen, jolle on ollut tosi vaikeaa ymmärtää, että niin kuin mistä polyamoriassa on kyse. Siinä ei niin kuin auttanut muuta kuin sanoa, että hei, jos sä et halua ryhtyä tähän, niin älä ryhdy. Mutta jos sä haluat ryhtyä tähän, niin täällä mä oon. Surullista. Joo. Voihan se tietenkin hyvinkin päättyä, koska joskus ihmisille niin kuin, välttämättä kaikki ei ole edes kuullut siitä, että tällä tavalla voi tehdä. Ja sitten niin kuin, siitä saattaa saada uutta näkökulmaa ja lopulta niin kuin, käydä ilmi, että tämä toimiikin näin. Joo, koska mä oon kuullut just näitä tällaisia onnellisia tarinoita, että ollaan käännytetty joku poluksi, tai nyt voisi sanoa käännyttää, mutta just sellainen, että sit se onkin ollut ihan silleen, että ai jaa, että onko tällaistakin olemassa, vähän kivaa, ollaan vaan, ja niin kuin silleen, että mä oon kuullut tällaisia tarinoita, ja mä toivoisin, että niin, just, että näin kävisi sitten enemmänkin, koska mä oon ehkä, nyt saa siis haastaa, keskeyttäkää vaan, jos tuntuu siltä, mutta siis se, että jos niin kuin mulla on semmoinen näkökulma tähän mun poluuteen ja poluuteen ylipäätänsä, että se olisi tällainen niin kuin biologisten viettien toteuttamista enemmänkin, että koska meidät on luotu silleen niin kuin nussimaan joka reikää miehet ja niin kuin sillä tavalla levittämään siementään ja näin, niin sit mun näkemys on se, että, niin kuin, että se johtuu siitä, että me ollaan poluja tai minä olen polu. No mutta toisaalta myöskin mustasukkaisuus ja siihen liittyvä raivo on ihan hyvin selitettävissä noilla biologisilla tekijöillä, että mä voisin aivan yhtä hyvin sanoa, että meidät on, en mä tiedä, jos nyt erotellaan silleen sukupuolet, että miehet on luotu tappamaan kilpailevat urokset, jotka yrittävät levittää siementään vääriin reikiin. Että jos sä yrität pohjata jotain niin kuin moraalista toimintamallia biologisille, en mä nyt kehtaa oikeasti sanoa tässä vaiheessa faktoille, vaan niin kuin yksinkertaistuksille ja spekulaatioille, niin siinä mennään aika nopeasti metsään. Joo, siis mä en ole kovin akateeminen ihminen itse, joten nämä mun jutut saattaa tosiaankin olla aika silleen metsästä haettu, ja mä yritän tässä nuoressa, pienessä elämässäni jotenkin niin kuin löytää kauheasti jotain selityksiä ja ratkaisuja, ja niissä ilmeisesti olen väärässä jo välillä. Radiorapu. Niin. En tiedä, olen yhden sosiaalipsykologin kanssa joskus jutellut ja hän oli sitä mieltä, kun hän oli lueskellut ihmisten parisuhdekäyttäytymisestä, että hänestä vaikuttaa, että jos ihmiset jotenkin niin kuin objektiivisesti katsottuna on jotain noin niin kuin ihmissuuden mieltymyksiltään, niin ne on nimenomaan sarjamonogaamisia. Ihmiset noin niin kuin laajemmassa skaalassa tuntuisi tekevän juurikin niin, että ne valitsee yhden tyypin, jonka kanssa ne haluaa olla jonkun aikaa. Ja sitten kun ihastus laantuu siinä 2-3 vuoden kuluessa tai 3-5 vuoden kuluessa, jos oikein hyvin käy, niin sitten se suhde loppuu ja sitten haetaan uusi. Ja sitten se tuntuu ihanalta, joten totta kai uskotaan ikuiseen rakkauteen ja näin edespäin homma kulkee. Toi on mulle ihan kauheata, että se ihastuminen niin kuin jotenkin loppuisi jossain vaiheessa, tai että se loppuu jossain vaiheessa. Mä en niin kuin kestä sitä, että siis siis se on mulle ihan järkyttävä ajatus. Niin, mutta toisaalta eihän me olla meidän biologian uhreja. Niin. Ihmiset on siitä harvinaislaatuisia otuksia, että meillä on niin kuin, kyky ajatella ja kontrolloida käytöstämme. Ja mä oon itse asiassa hyvin hiljattain oppinut tosi paljon siitä, että miten pitkät suhteet oikeastaan vaatii tosi paljon myös sellaista aktiivista halua pysyä siinä suhteessa. Ja niin kuin nähdä vaivaa sen eteen, että me voidaan löytää toisistamme kiehtovia ja kiinnostavia asioita jatkossakin. Sen 2-3 vuoden ihastumisajan jälkeen. Niin, joo, siis mä just mietin, että mitä sittenhän yleensä hankitaan ne lapset sitten, että sit kun se ihastumisvaihe loppuu, eikö se niin mene, tai jotain sellaista, että sitten niin pysytään niiden takia yhdessä sitten se vähintään 20 vuotta ja sitten erotaan tai jotain sellaista, en tiedä. Mutta siis
Toi oli jotenkin ihanasti sanottu, Maria, toi, että löydetään toisistamme kiehtovia ja ihania puolia vielä niin kuin sen 3 vuoden jälkeen. Niin siis onko se oikeasti mahdollista? Mä väittäisin kyllä, että hyvinkin. Tietenkin se vaatii oikeasti omaa panostusta. Niin. Ja nimenomaan sitä halua, koska musta tuntuu, että aiemmissa suhteissa, jotka on loppunut mulla jossain vaiheessa, niin siinä on vaan niin kuin lopahtanut se into edes yrittää löytää mitään. Niin, ehkä se on se, nyt yritän täällä 21-vuotiaan elämänkokemuksella niin jotenkin näitä parisuhteita miettiä, mutta just se, että ehkä se joku salaisuus on just siinä, että niinku, oikeasti vaan jatkaa sitä suhdetta. Niin, ja musta on tuntunut omassa tilanteessani, että polyamoria on nimenomaan mahdollistanut sitä, että mä haluan edelleen löytää mun kumppanista sellaisia piirteitä, jotka saa mut jäämään, koska ei tule semmoinen olo, että nyt mä missaan jotain muuta muiden kanssa. Että helpostihan niin kuin sarjamonogamiassa käy niin, että sit kun se toinen kyllästyttää ja sitten tuolla on niin kuin ruohovihreää aidan toisella puolella, niin sitten sinne niin kuin kirmaa aidan toiselle puolelle ja uusiin seikkailuihin. Mutta kun mä oon polyamorinen, niin mä voin käydä siellä seikkailemassa ja löytää sieltä niin kuin vaikka uuden pitkäaikaisen kumppanin. Ja tämä toinen on edelleen tavoitettavissa mulle. Se on edelleen, niin kuin, jos mä haluan tulla sen luokse, niin se on siinä. Toi varmasti kuulostaa jonkun mielestä aika itsekkäältä. No, ihmiset on. Niin. Onko se niinku joku tällainen aikamme ilmiö vai onko se vaan niinku aina ollut niin tai jotain? En mä ymmärrä, miten olisi vähemmän itsekästä vaatia, että joku on vaan mun kanssa koko loppuelämänsä ja että hän vaatii, että mä olen vaan hänen kanssaan koko hänen loppuelämänsä. Niin, tai sitten miten se olisi vähemmän myöskään itsekästä, että kun toinen kyllästyttää, niin lähdetään vaan lätkimään ja pistetään ovet kiinni. Että siihen liittyy olennaisesti myös se, että mäkin olen sille toiselle sitten läsnä. Niin. Nyt kun pistitte sen noin, niin totta kai se, tai siis kuulostaa niinku ihan hirveältä tollanen, että niinku just pistetään vaan ovet kiinni ja lähdetään menemään sit kun kyllästyy. Että jotenkin itsestä tuntuu siltä, että sarjamonogamia on vaikeampaa. Radiorapu. Jotenkin vaikeammalta kuulostaa se, että sittenhän sä aina niinku käyt ne, kun pitkässä parisuhteessa opit niinku tuntemaan sen toisen ihmisen, niin sitten siinä sarjamonogamiassa sä joudut aina niinku oppia tuntemaan sen uuden ihmisen uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, niin eikö se ole ihan hirveän raskasta? No, se sama prosessi kyllä mun nähdäkseni käydään läpi polysuhteissakin, mutta sitten vaan mahdollisesti päällekkäin, ja se voi kans olla aika raskasta. Niin, mutta sitten siinä on se turvallinen ensimmäinen kumppani tai jotain. Ei välttämättä aina. Niin en tiedä. Varmasti se riippuu tilanteista ja yksilöistä. Joo. Voiko Jukka sun mielestä polysuhteessa pettää? Ehdottomasti. Millä tavalla? Se riippuu siitä, mitä suhteen sisällöstä ollaan sovittu. Tässä on aika paljon puhuttu siitä, että polysuhteessa kaikki tietää, missä mennään. Kaikki pysyy kartalla niistä oman kumppanin muista kumppaneista tai omien kumppanien muista kumppaneista. Mun mielestä tämmöisessä niin kuin rakennelmassa pettämistä nyt on vähintäänkin se, että aloittaa jonkun suhteen, mutta ei kerro siitä toisille syystä tai toisesta. Voi myöskin olla jotain semmoisia juttuja, että niin kuin tyyliin on poly, mutta on sovittu, että ei harrasteta yhden yön juttuja tai jotenkin ei jollain tietyllä hetkellä harrasteta jotain niin kuin tietynlaisten uusien suhteiden etsintää tai muuta vastaavaa, koska toisella on turvaton olo. Ja tällöin mun mielestä, jos näin on sovittu, niin olisi pettämistä tehdä toisin kuin ollaan sovittu. Joo. Onko sulla, Maare, tähän jotain lisättävää? Mä oon oikeastaan ihan täysin samalla linjalla, ei tuohon voi paljon lisätä. Joo. Joo, siis siitähän se on jotenkin mulle ihan käsittämätöntä, kun ihmiset pettää niin kuin perinteisessä mielessä toisiaan, että ne niin kuin panee siis jotakuta toista esimerkiksi sen oman kumppanin selän takana, ja se on aika yleistä, että näin tapahtuu, niin se on mulle jotenkin ihan kauhean käsittämätöntä, että miksi ihmiset tekee niin ja miksi ei ne voi kertoa siitä sille kumppanille. Tämä on niinku se mun yksi ydinkysymyksistä, miksi mä haluaisin päästä sen monogamisen ihmisen pään sisään, että
että minkä takia se ei niin kuin kerro sille toiselle ihmiselle, että mä haluaisin nyt niin kuin ihastua ja rakastua ja panna jotakuta muuta. Siinä on varmaan niin kuin aika paljon, kun meillä on tietenkin kulttuurillisia niin kuin tällaisia perusoletuksia siitä, että millaisia parisuhteiden pitäisi olla. Ja sitä on niin kuin aika hankala varmasti monissa suhteissa lähteä haastamaan, etenkin jos ei ole ikinä ollut minkäänlaista keskustelua aiheesta, että niin kuin ollaan seurusteltu 5 vuotta ja sitten pamauttaa, että hei, mä haluaisin käydä panemassa tota naapurin tyttöä, että mites tää, niin siitähän nousee helposti myrsky. Kun mulla on jotenkin semmoinen mielikuva, että kaikkihan haluaa panna jotakin muuta kuin sitä omaa kumppania. Onko mä tässä ihan väärässä? No oot, joo. Mä voin ainakin omasta puolesta sanoa, että mulla on ollut tosi monia sellaisia pitkiäkin kausia tässä nykyisessä suhteessa, vaikka koko ajan on ollut lupa käydä tekemässä muiden kanssa, mitä nyt halukaan tehdä, niin ei ole kiinnostanut, koska se kumppani on just siinä kohtaa ollut se ainoa kiinnostava ihminen. Siinähän vaiheessa sit niinku oot vähän ollut sitten vähän niinku monogaminen tai jotain. No en siinä mielessä, että olisi ollut minkäänlaista sääntöä, että mä en saisi tehdä. Että enemmän se on vaan tullut luonnosta, että nyt mun kiinnostus on suuntautunut vaan sitä yhtä ihmistä kohtaan. Joo. Mun mielestä kysymys siitä, että no eikö ihmiset kuitenkin halua panna muiden kanssa oman seurustelukumppaninsa lisäksi on oikeastaan, se on vähän niin kuin väärä kysymys. Se on sama kuin kysyisi, että eikö kaikki miehet halua joskus vetää jotakuta turpaan, jos se kourasee heidän naista baarin jonossa tai jotain muuta vastaavaa. Ihmiset voi haluta tosi monia erilaisia asioita, mutta se ei välttämättä ole sellaista, mitä pitäisi tehdä. No mutta mun mielestä nimenomaan se on ihan, joo, tässä mä nyt niin kun on sitä mieltä, että mun mielestä kaikkien vaan niin kun pitäisi niin kun olla silleen poluja ja olla niin kun tykätä kaikista ja olla silleen, että paneskelisi muitakin ja muuta tällaista, että en tiedä sitten onko tässä ihan väärässä, mutta jotenkin vaan niin kerro vaan Maria. Mä voin olla sen verran samoilla linjoilla. Mä oon nyt ihan kuulostaa varmasti hirveältä romantikolta, mutta mä oon niin kuin sen kannalta samoilla linjoilla, että mun mielestä ihmisten kannattaisi ehdottomasti olla avoimia niin kuin rakkaudelle ja sen kokemiselle. No se kuulostaa kyllä ihanalta. Joo. Radiorapu. Joo, siis sitä mä oon kyllä niin kuin ihan hirveästi miettinyt, että mun mielestä kyllä kaikkien pitäisi olla avoimia just sille rakkaudelle ja olla silleen niin kuin, että mikä sen ihanampaa kuin se, että rakastaa kaikkia ja kaikkea. Tai siis sillä tavalla, että kun rakkaus ei ole niin kuin rahaa, että rakkaus ei lopu. Oletteko te tästä samaa mieltä? Vai loppuuko rakkaus niin kuin siis silleen määrällisesti, Jukka? Aika loppuu. Mä voin rakastua 20 eri ihmiseen, mutta mulla ei todellakaan riitä aikaa aktiivisesti rakastaa heitä kaikkia. Joo. Niin, sehän on varmaan niin kuin yksi isoimmista haasteista polisuhteissa, että niin kuin vaikka tunteita riittää vaikkapa 2 ihmiselle samaan aikaan. Ja itse asiassa musta on tuntunut siltä, että kun on rakastunut yhteen ihmiseen, niin sitä toistakin kohtaan kokee niin kuin vielä voimakkaammin sitä rakkautta, mutta siinä tulee just se, että sitten pitää jonglerata niin kuin, ajan asettamien rajoitusten kanssa. Joo, mun oma kokemus on just nimenomaan tämän ympäriinsä paneskelun kanssa se, että sit jos mä niinku, tai siis jos mä vaikka rakastelen jonkun toisen ihmisen kuin mun vakituisen kumppanin kanssa, niin mä oikeasti ainakin siis tuun vaan niinku ihan sika-iloisena kotiin, niin mä veen tuolla kadulla silleen walking on sunshine ja niinku ihan silleen fiiliksissä ja sitten mä menen kotiin ja sitten mä kerron sille mun kumppanille, miten hauskaa mulla on ollut. Että mä oon niinku just sellainen ihminen, että musta se on, mua se niinku todellakin vaan voimistaa sitä rakkautta sitä omaa kumppania kohtaan. Mistä tää johtuu? Onko kellään mitään niinku näkökulmaa edes tähän?
sehän kuulostaa ihan järjettömältä. Miten sä voit rakastaa niin kuin toista enemmän siksi, kun sä oot käynyt panemassa jotain muuta tai suutelemassa jotakin muuta? Ei se musta kuulostaa ollenkaan järjettömältä ja mä pystyn samaistumaan. En ehkä niinku sen suhteen, koska kuten mainitsin tuossa aiemmin, niin mä en itse harrasta irtosuhteita, mutta niinku esimerkiksi se, kun on ollut rakastunut johonkin uuteen tyyppiin, niin se vaan on mennyt, että sitten niinku, kun tapaa sen niinku vanhan kumppanin kanssa, niin sitten tuntuu sitäkin kohtaa. Jotenkin tuntuu, että rakkaus vaan, kun sitä kokee, niin se kasvaa niin kuin eksponentiaalisesti, kun sen antaa kasvaa, kun sille antaa sitä tilaa. Niinpä. Joo, silloin kun mä muistan sellaisia ajatuksia, että jos mä oon niin kuin